Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Sinä turpa paska. Pipsa ja hänen perheensä lähtevät tänään ajelulle punaisella autollaan. Allo tuo alle se on uppelulle ja nähdättävät tällaisen herepnenä ja spir. Lasketaanko skuomu? Lasketaan vaan. Voi sentään, isäpossu. Kaikki ei taida olla kunnossa. Pystytkö sinä korjaamaan tämän kotteron? Pystyn, mutta siihen menee koko päivä. Me oltaisiin haluttu lähteä ajelulle. Olkaa huoleti. Voitte ottaa lainaksi tämän uuden auton. Hurraa! Kiitos, ukkikoira. Laskenko kuomun alas? Kyllä, kiitos. Painan vain tätä punaista nappia. Nokkelaa. Kiitos, ukkikoira. Näkemiin. Pipsa ja hänen perheensä pitävät uudesta autosta. Eikö olekin paljon nappuloita? Mikähän tuo on? Katsotaan. Mr. Beast. Tämä uusi auto on kiva. Voidaanko pitää se? No vittu ei! Voi sentään, taitaa tulla sade. Niin, nostetaan kuomu ylös. Mikähän nappula nostaa kuomun? Olinpa typerä. Ahaa, tämä se taatusti on. Oho, tämä nappula. Upsis, ei tuo. Tämä sitten. Kokeillaan punaista nappulaa. Kiitoksia, ukkikoira. Pidä loput. Kiitos, isäpossu. Näkemiin! Näkemiin. Näkemiin. Heippa! Onpa mukavaa ajaa omaa autoa. Uusi auto oli kiva, mutta minä pidän vielä enemmän vanhasta. Meidän vanha auto pitää meistä myös. Eikös juu? No vittu ei! Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee.